Hei, morjesta. Kiva, että löysit tämän videon pariin. Eli mikä tää on? Mike's Dineri Costa del Muerte. Tervetuloa uuden videon pariin. Äijä on tänään kutsu mut syömään. Sä oot kokkaillut meille jotain herkullista. Joo, pistettiin tämmönen pieni tulisuushaaste tähän väliin. Eli tervetuloa seurailemaan. Mikäs tää nyt on? Tää on kuule Mike's Dinerin haastepurilainen. Näköinen. No jep. Mut saa nähdä, että saako syötyä. No, eikä se ensi purasu vaan menossa. Ai että. Nyt kyllä kuumottaa sopivasti. Hei, kippis. Kyllä tää niinku painaa. On. Cheers. Noniin. Kuumottaa kyllä sairasta. Kyllä heti maistaa tuo jalopenoa. Ehkä vähän jo. Bursa on ainakin hyvä. Tosiaan eikö tässä ollut, jos tän syö kokonaan, pystyy vetämään afterburnit, niin nimi seinää. Joo, paitsi että meidän pitää tässä paikan päällä. No tää on tämmönen harjoituskierros. Me voidaan laittaa nimi tohon omaan seinään. Joo, nimenomaan. Niin. Joo. Tässä on muuten ekstra haaste se, että ei saa juoda samaan aikaan. Joo, lopuksi vasta. No mikäs tää meidän haastepurgeri sit sisälsi? Eli tässä on 2 kappaletta 188 gramman pihviä, pekonia, tulista hedelmäsalsaa, sitten tätä kuuluisaa kuolemankastiketta, pikkasen hakattua jalapenoa, sitten meillä oli limut lopuksi ja lisukkeen maalaisranskalaiset. Ja tosiaan asiakas syö tänne annoksen omalla vastuullaan. Semmoinen pieni polta, mutta ei mikään semmonen... Ei ole kyllä todellakaan vielä mikään paha. Joo. Tänne on keskellä laittu joku nakamorris. Joo, kokonainen nakamorris keskellä. Kyllä tää nyt alkaa vähän jotain keskeltä, löytyy kyllä jotain. Kyllä tää volyymi yleensä tekee näissä sen, että sen tietää, kun syö näin paljon jalapenoa, niin sanotaan, että ne ei tunnu niinku mennessä. Costa del Muerte tunnetaan Espanjassa kuolemanrantana. Nimensä ranta sai 1500-luvulla, kun Etelä-Amerikasta tuotu chililajike yhdistyi paikallisen chililajikkeen kanssa. Tuloksena oli myrkyllinen lajike, joka tappoi satoja ihmisiä ja muita luonnon eläimiä aikakautenaan. Myös merirosvojen tiedettiin käyttävän lajiketta kaapattujen kidutuksessa. 2000-luvulla myrkyllistä lajikkeesta on jäänyt jäljelle vain lempeän polttava maku. Kehittelimme lajiketta hyväksikäyttäen tulisen haastehampurilaisen. Uskallatko sinä ottaa haasteen vastaan? PS. Asiakas syö annoksen omalla vastuullaan. Tulisuustasot, niin tapaskoja tai siratsaa pystyisi niinku ihan upottaa pizza. Tulisi mitä on kestänyt, niin on se skorpioni. Iso haastattelu hitaana syödä syödä jotain, ettei juo mitään välissä. Mitäs alkas tää jo vähän houkutella tässä? Siis ylipäätään sais kyytipoikaa. Joo, jotain joo. Tää on nyt kuitenkin tässä on leipää niin paljon. Jep. Kastiketta niinku reilusti täällä on. Joo. Jaksaa. Älä nyt huutele mitään, niin... Tuossa on semmosia kohtia välillä, että aina kun törkeä tulee, sit se vähän helpottaa jo. Kato voiton puolella. Nyt on kyllä tiukka tää loppu, huhhuh. Kyllä tuossa huomaa, että ei enää niin kiimas me ottaa sitä seuraavaa haukkuu. Menee. Se on minä veä sinä. Oi, olipa hyvä. Tuo pitäisi ottaa oma timeri siihen. Ota puhelimen appi. Ei, mä voin otella, jos on mitään kiirettä. Kyllä. Voittajana helppo hymyillä, kato niin. Sulla on vielä pikkasen duunia, eikä paljon enää. Niin. Kaikki tulee vähän avustajia loppuun. Joo. Oottelen. Costa del Muerte. Joo. Kuoleman rannalla nähdään. Tää on miten vaikea sanoa, mitä tuosta hampurilaista ootte. Kyllä toi yllätti. Kyllä tää nyt on jo ihan... Joo. Siis ekat 1/3 oli ihan easy, mutta siis kyllä toi loppu alkoi olla aika tiukka setti. Et saa yrittää peräs kyllä ja niin katsotaan nyt kun tää
Nyt on kiva vielä. Jäsen 2 vielä vetäsee tänne. Nyt on vielä vatsassa ja tuo on vielä tuplapöön. Kyllä siitä katon. Seuraavaksi on se meidän mämmihaaste. Niin joo. Paljon sitä menikään. Monta se oliko se 10 kolpakkoa vai paljon se oli? Niin. 700 grammaa. Ilman härpäkkeitä. Ai jaa. Oh. Muistat merirosvot käytti tätä kidutuksena. Ai näitä hampurilaisia. Eikö tätä chiliä mitä tässä on? Ai jaa. Joo. Annatko mua siitä? Joo. No niin, nykäs vaan. Viimeistä viedään. Pick of Destiny. Viimeistä viedään kuule. Ei mua enää edes polta. Joo, se lähtee aika nopeasti. Niin. Mut kyllä siellä keskellä oli. Oli. Niin Kunnon soossit, niin joo. Siellä oli kunnon soosit ja jalopeilla.